Maria, nyt kun tämä lähetyskurssiopinnot on täällä Ryttylässä jo ihan loppusuoralla, niin mitä semmoista sä oot oppinut, mikä on sulle tärkeää? No yksi sellainen, minkä mä oon oppinut, tai oikeastaan tiennytkin sen merkityksen, mutta mikä on selkeästi kirkastunut, on se, että miten valtava on lähettäjien merkitys, kun ollaan lähdössä ja kun ollaan siellä jossain kaukana. Et nyt on saanut jo kaikkia niitä rukouksia ja yhteydenottoja just niissä tilanteissa, kun tuntuu, että sitä on tarvinnutkin ja monenlaista semmoista tukea. Me ollaan täällä kansanlähetyksen päämajassa Ryttylässä ja meillä on täällä semmoisia jännittäviä aikoja, suurta iloa ja pientä paniikkia, kun lähetetään uusia lähetystyöntekijöitä. Mä oon Anne Tuovinen ja vastuussa meidän Etiopian työstä ja tässä Maria Karjalainen on yksi näitä, joka kohta nostetaan lähimpään lentokoneeseen matkalle Etiopiaan. Maria, kun mä olin pikkutyttö, niin mä luin lähetysaiheisia kirjoja ja niissä oli aina lähetyslääkärit Afrikassa. Ja nyt kun on tullut kaiken sortin mediatyöt ja hienot uudistukset, niin mikä nyt vielä 2010-luvulla saa pätevän koulutetun nuoren naisen lähtemään lähetyslääkäriksi Afrikkaan? Kyllä mä alun perin valitsin tämän lääkärin uran sillä ajatuksella, että no se ainakin mahdollistaa lähetystyöhön lähtemisen, mutta sen jälkeenkin on ehtinyt jo tosiaan aika ja työmuodot paljon muuttua. Mutta nyt näyttää, että on löytynyt sieltä Etiopiasta sellainen paikka, jossa on etsitty nimenomaan mua. Mitä sä menet sinne tekemään? Siellä mä toimin neonatologina, eli olen erikoistunut vastasyntyneiden sairauksien hoitoon ja siellä sairaalassa on 10 vuotta nyt ollut sellainen pieni osasto, joka hoitaa nimenomaan vastasyntyneitä. Ja nyt just vastikään törmäsin sairaalan vuosikertomukseen 6 vuoden takaa, jossa oli tehty sellainen suunnitelma, miten edetään lasten ja äitien sairauksien hoidon kanssa. Ja siinä suunnitelmassa oli 2017 vuonna aloittaa neonatologisten sairaanhoitajien koulutus ja siellä suunnitelmassa oli se, että haetaan juuri mun ammattitaitoani. Niin, sulla on ihan raamatullinen tausta tälle pienten vauvojen auttamiselle. Joo, Jumalalla on ihan siellä kerrottuna meille se mun työnkuvani. Eli Jesajan kirjassa on kuvausta taivaasta. Siitä, mitä Jumala haluaa antaa kaikille ihmisille sit siellä taivaassa. Ja tässä Raamatun kohdassa lyhyessä tekstissä on sanottu 2 kertaan se, että sitten taivaassa enää vastasyntyneet eivät kuole. Ja se on se, että Jumala todella ymmärtää, miten suuri tuska se on perheelle, jos heidän vastasyntynyt kärsii tai kuolee. Ja Jumala haluaa poistaa sen tuskan. Nyt mä saan olla käytännössä menossa tekemään sinne työtä, jossa pyritään ehkäisemään niitä vastasyntyneiden kuolemia ja parantamaan sairauksia, mutta sit siinäkin tilanteessa, että vaikka perheellä olisi hankalaa ja ehkä joku potilas kuoleekin, niin mä saan olla tuomassa sinne sitä lohdutusta, mikä Jumala todella haluaa antaa. Nyt Maria on ihan muutamia kuukausia aikaa, kun sitten jo lähdet sinne Etiopiaan, niin onko jotain semmoista, minkä puolesta voitaisiin rukoilla, että autetaan tätä vaihetta sun elämässä? Mä haluan tuoda nyt jo sen mun tulevan työyhteisön ja sen työpaikan rukousaiheena. Eli siellä sairaalassa on paljon etiopialaisia töissä, mutta on paljon eri kansallisuuksista olevia lääkäreitä ja hoitajia ja muita asiantuntijoita. Niin sellainen yhteys ja hyvä yhteistyö, niin että voidaan todella tehdä sitä työtä sen ihan kaikki sen tavoitteen mukaan ja myöskin sitä Kristuksen rakkautta jakaen. Olla todistuksena. Joo. No lupaathan sitten, kun sinne pääset, niin kirjoittaa aina välillä, että saadaan lukea sun kuulumisia. Kyllä, ehdottomasti on tarkoitus jatkaa kirjeitä. Kirjoittelen ja niitä kirjeitä voi myöskin tilata suuressamukana.fi-nettisivujen kautta, jos haluaa lähteä mukaan. Hieno juttu. Me voidaan kaikki päästä mukaan seuraamaan Marian lähetystehtävää siellä Etiopiassa. Voidaan liittyä lukemaan Marian kirjeitä ja rukoilemaan hänen puolestaan ja
Lähetystyöhön tarvitaan myös varoja. Jos Jumala antaa sun sydämellesi Marian työn tukemisen, niin voit liittyä myös kuukausilahjoittajaksi suuressa mukana.fi-sivulla.